No, tilaisuus herätti positiivisia ajatuksia siinä mielessä, että vaikka Kotkassa eletään vaikeita aikoja, niin vertailemalla toimintaa muissa Pohjoismaissa, miten siellä on selviydytty vastaavasta tilanteesta, niin ehdottomasti lisäsi uskoa siihen, että näistäkin vaikeista tilanteista oikeita asioita tekemällä, pitämällä sen, mitä me halutaan tehdä kirkkaana mielessä, niin me selvitään. Tilaisuus vahvisti sitä ajatusta, että meidän täytyy näitä seudun positiivisia uutisia ja asioita saada niin kuin yhdessä seudun toimijoiden kanssa vietyä eteenpäin medioissa ja eri tavoin. Ja sitten toisaalta sitä, että on tärkeää jakaa kokemuksia muiden Pohjoismaiden kanssa. Ne on monin tavoin samassa tilanteessa meidän kanssa. Että sieltä voi saada hyvää oppia ja vaihtaa kokemuksia. Minusta oli aika kiinnostavaa kuulla kokemuksia eri Pohjoismaista ja erityisesti noin Norjan kokemukset siitä, että tehdään eikä niin paljon suunnitella, niin se jotenkin kolahti. Me ollaan yritys, joka on kasvanut viimeiset vuodet 30% vuodessa, ja me jatkuvasti kysellään itseltämme, että millä eväillä, mitä asioita meidän pitää tehdä, että me pystytään kasvamaan. Ja siinä mielessä nyt oli keskustelussa mukana Suomesta, Ruotsista, Norjasta, Tanskasta ihmisiä, ja mielenkiintoista huomata, että ne asiat, teemat on hyvin samoja. Ja siinä mielessä tulevaan toiminnan suunnitteluun sain uskoa siitä, että meillä on omat oikeat asiat mietinnässä. Mä oon miettinyt nuorisotyöttömyyttä ongelmana ja miten siihen voitaisiin tehdä jotain uusia asioita, ja nyt mulla tuli semmoinen niin kuin tästä sysäys sille, että täytyy koota semmoinen porukka miettimään sitä, että mitä ollaan tehty, mitä tehdään parhaillaan ja mitä voitaisiin tehdä tulevaisuudessa, niin sitä miettiä eteenpäin. No, me tässä heti koottiin semmoinen pieni porukka kasaan, jonka kanssa me päätettiin heti lähteä toteuttamaan tätä ideaa, että kokeillaan asioita ja erityisesti lähdetään kokeilemaan tämmöistä joukkoistamisen eli crowdsourcingin menetelmiä ongelmanratkaisussa ja ideoiden hakemisessa meidän seudun kehittämiseksi.